Maltillisempikin arvioitte mukaan EU-jäsenyyden hintaa tähän mennessä jo yli 100 miljardia. Mitä me ollaan saatu rahoilla vastinetta? Siis todella vaikea tietää, koska sähän oot huomannut sen, että lehdistö ei käsittele EU:ta vallanpitäjänä. Se käsittelee kyllä eduskuntaa vallanpitäjänä, mutta EU:ta se lähinnä puhuu sellaista. Se on lähinnä fantastista ja hienoa ja mahtavaa ja välttämättömyys ja turvallisuutta ja semmoisia, mitä ilmeisesti on todella vaikea mitata rahassa. Siis kauppaa me tarvitaan. Meillähän on noin 6% me tehdään keskinäistä kauppaa. Ja sen takia esimerkiksi nämä reilut kilpailusäännöt, kuten Suomenkin pitäisi laskea tämä EUn minimitasolle tämä sähköverotus, niin kuin Ruotsi teki, jotta se pitää olla reilua myös meidän keskinäinen kauppa. Eli siinäkään emme ole muuten pitäneet tarpeeksi puolia, että pitäisi ihan laskea, että kuinka paljon kilpailuetua me ollaan annettu muille maille, kun teemme keskinäistä kauppaa ja kilpailemme samoista tuotteista jopa. Eli mun on hirveän vaikea sanoa lukua, koska noita on tosi vaikea saada. Mikä se on se arvo, että usein puhutaan, että me saadaan jotakin. Mikä se sana on, mitä aina käytetään, että vaikkei se nyt rahaa on, mutta me saadaan jotain luottamuspääomaa tai jotain, mutta mä en tiedä, miten sen pystyy realisoimaan, joten kauppa on tärkeää, yhteistyö on tärkeää, mutta mehän tarvitsisimme vain itsenäisten valtioiden vapaakauppa-alueen löyhän liiton, joten valitettavasti mä en pysty sulle ihan puhtaasti rahan edetä sanomaan, mutta tuskin pystyy, paitsi jos löydät jonkun, joka on osannut tehdä laskea, mutta vaikea ainakin lehdistöstä löytää. Lipposetermihan oli tosta, että istutaan päättävissä pöydissä. Niin, hymyilemässä. Juuri näin. No siis, jo mä haluan vielä sanoa tästä päättävistä pöydistä, että yhä enemmän nyt halutaan viedä päätöksentekoa määräenemmistöpäätöksinä, kuten EVM:ssä halutaan siirtyä siihen vallan. Eli sehän tarkoittaa sitä, että ne päättävät pöydät tarkoittaa, että tämmöiseltä Suomelta ei enää kysytä mitään. Että siinähän vaan sitten Saksa, Ranska ja Italia päättää, että niillä on se veto-oikeus, jos tehdään määräenemmistöllä. Eli yhä vähemmän saadaan itse päättää, mutta en mä sitten tiedä, kai siinä jossain saa istua. Ja kaikilla muilla Pohjoismailla menee paremmin kuin meillä taloudellisesti. Kaikilla muilla Pohjoismailla on omat valuutat. Pitäisikö tästä vetää joku johtopäätös? Pitää. No kyllähän tästä nyt on jo vedetty. Että Sixten Korkmaankin jo sanoi, että euroon meneminen oli suuri virhe, että Ruotsi on pystynyt pelaamaan valuutalla. Kyllähän sä muistat 2008kin. Niin Stora Enso lopetti tehtävät Suomessa, mutta ei Ruotsissa, joten tämä on ihan selvää, että tämä euro on ollut virhe. Ja me emme vielä lainkaan tiedä, mikä se loppulasku on, mutta se on ainoastaan pystyssä sen takia, kun kaikkia sääntöjä on rikottu. Joten tämä jossain vaiheessa kosahtaa, mutta kuinka paljon se maksaa, niin se nähdään. Että mitä aikaisemmin tietysti kosahtaisi, niin sitä pienemmillä vaurioilla päästään. Toimiko Suomessa demokratia nykyisin? No kyllä meillä demokratia on, mä voisin sanoa, että kyllä, mutta sitten on aina puhutaan näistä vaaleihin vaikuttamisesta, että ilmeisesti silloin, jos perussuomalaiset saa ääniä, niin demokratia on kriisissä median mukaan. Joten onko tämä sitten demokratia? Mielestäni meillä ei ole riippumatonta mediaa. Esimerkiksi jo kuitenkin on valtava vallankäyttäjä niin sanotusti demokratiassa. Meillä pitäisi olla ainakin monipuolisempi media sitten. Et Yhdysvalloissa on kaksi poliittista mediaa, meillä on yksi poliittinen media, joten kyllä mä silti kutsusin Suomea demokratiaksi, mutta me tarvitsisimme kyllä tätä demokratian uudistusta tavalla, että täällä pääsisi yhdenvertaisesti kaikki tuomaan mielipiteensä esille ilman leimakirveitä. Mitäs toi sitovat kansanäänestykset, tukisiko ne demokratiaa enempi? No mähän on tämmönen Sveitsin järjestelmän fani, että siellähän on suora demokratia ja sitä mä kutsusin niin kuin demokratiaksi puhtaimmillaan. Eihän sekään täydellinen ole, eikö se Churchill sanonut, että demokratia on huonoin mahdollinen hallintomuoto, jossa ei odota huomioon niitä kaikkia, mitä on jo kokeiltu. Joten mun täytyy sanoa, että Sveitsi on erinomainen esimerkki, että se on maailman kilpailukykyisimpiä maita. Ja siellä oikeasti äänelläsi on väliä. Ja ne kansanäänestykset on sitovia, joten kyllä tässä voisi sanoa tämän vanhan lauseen, että kyllä kansa tietää, miksi muuten Sveitsi olisi niin menestyvä maa ja alle 3% työttömyys, koska siellä oikeasti kansanäänestykset ovat sitovia. Suomen kansa on jatkuvasti ollut NATO-jäsenyydestä oikeastaan kasvavassa määrin niin kuin, vastaan. Ja meillä on kuitenkin tämmöinen isäntämään sopimus. Miten se eroaa NATO-jäsenyydestä vai eroaako?
Niin, mä oon katsonut jotain siitä isäntämaasopimuksesta. Ja sitten mä oon puhunut upseerien kanssa siitä, että onko se tämmöinen pelkkä tekninen vai mitä tämä nyt tarkoittaa. Ja mä en ole ihan saanut nyt 100% selvyyttä siitä ja varmuutta. Että toiset sanoo, että se on vaan tämmöistä huoltoa ja teknisyyttä, ja toiset sanoo, että se sitoo sitten eri tavalla, että meidän niin kuin velvoitetaan ottavan. Joten mä sen takia, kun olen saanut ristiriitaista tietoa, niin mä en pysty sanoa, mutta mä kuitenkin olen sitä mieltä, että NATO-jäsenyys on kyllä poliittinen liitto. NATOhan ei ole ainoastaan sotilasliitto, vaan se on myös poliittinen liitto. Ja jos ei me olla NATO-jäsenyyttä, meillä ei ole, niin ei se kyllä sama asia ole. Joo. Okay. Aktiivimallista. Meillä on noin, riippuu laskuravasta, pyöräisesti 500 000 työtöntä. Ja 30 000 vapaa työpaikkaa. Onko se reilu rangaista tulonmenetyksellä niitä, jotka ei tässä niin kuin tuolileikissä mahukkaa sinne niin kuin näitä sisään? Ei se oli kyllä epäonnistunut. Että mä en ole kansalaispalkan kannalla. Et mun mielestä kyllä me täytyy, että ei rahaa voi tuoda ilman, että sulta vaaditaan yrittämistä. Sun täytyy yrittää, sun täytyy hakea opiskelupaikkaa ja muuta, mutta sua ei voi rangaista siitä, jos ei ole töitä tarjolla. Sua ei voi rangaista siitä, joo. Yes. Pauli Vahteran mukaan maahanmuutokulut on nykymäärillä noin 3,2 miljardia vuodessa. Pitääkö meidän ottaa vastaan kaikki? Ja paljonko ja millä perusteella voitaisiin karkottaa? No siis, että turvapaikkapeleily pitää lopettaa ihan heti. Turvapaikkashoppailu. Mikään kansainvälinen sopimus ei velvoita meitä ottaa turvallisesta maasta, kuten Ruotsista, vastaan turvapaikkahakemuksia. Ja ne pitäisi todeta heti lähtökohtaisesti perusteettomaksi. Eli se on se ensimmäinen. Sitten toinen on se, että Suomihan on harvoja maita, jotka ylipäätään ottaa kiintiöpakolaisia. Siinä on kyllä pointtia, että me saadaan edes vaikuttaa ja valita, ketä me otetaan. Mutta ollaanko me sitten onnistuttu valitsemaan siinä ihmisiä, joilla on mahdollisuus integroida tänne, niin tutkimusten mukaan ei. Mutta siinä kuitenkin voidaan tarkistaa se, että heillä on oikea hätä. Mutta jos sillä samalla summalla, mitä me odotetaan kiintiöpakolaisia, niin me laitettaisikin se sama summa sinne leireille, että siellä olisi kohtuulliset olosuhteet. Ja saisi vähän koulutusta lapset ja muut, jotka on leireille, pystyisi auttamaan paljon enemmän suhteessa siihen väkimäärään. Minusta se olisi paljon humaanimpaa. Joten perussuomalaisten ehdotus on nykyään se, että me lopetamme kiintiöpakolaisjärjestelmän. Se ei ole meille kynnyskysymys, ja varsinkin me haluaisimme valita ne vähän huolellisemmin. Mutta se ei ole meille kynnyskysymys, mutta mieluummin annettaisiin se sama summa sinne leireille. Mutta tämä turvapaikkaralli pitää lopettaa, koska se ruokkii vain ihmiskauppaa, rikollisuutta. Ja jokaisella maalla pitää olla oikeus päättää, ketä heidän maahansa tulee ja millä ehdoilla. Että kyllä meidän turvallisuus ja naisten ja lasten turvallisuus menee aina ensin. Ja sitten tämä maksaa todellakin, niin kuin sä sanoit, että Pauli Vahteralla on 3,2 miljardia euroa. Niin perussuomalaiset on sitä mieltä, että Suomen valtio on perustettu pitämään huolta suomalaisista. Ja ensisijainen tehtävä on pitää huolta suomalaisista. Siis mitään muuta järkevää perustetta Suomen valtion olemassaololle ei ole. Joten me haluamme käyttää sen omiin vanhuksiimme ja omiin palveluihin, omiin lapsiimme. Ja täällä, että Suomessa ei kaikilla mene hyvin. Ja me halutaan myös investoida. Ilmastoteko olisi myös investoida Satakunnan tiet kuntoon. Siinä kato, autoista kuluu sen jälkeen vähän vähemmän polttoainetta. Ja lisäksi saavutettavuus ja saavutettavuus. Nämä kolme asiaa on kuitenkin se, mikä pitää Satakunnankin elinvoimaisena. Kiitos. EU-jäsenyyden hinta on maltillisempikin ja arvioitte mukaan reilusti yli 100 miljardia tähän mennessä. Mitä me ollaan näillä rahoilla saatu? Sillä on saatu ja sillä saadaan toimiva kenttä, siis alue, missä ei ole rajoja sille, että voidaan käydä kauppaa isommassa kokoonpanossa kuin pelkkä Suomi on. Ja silloin markkinatalouden ostovoima ohjaa siellä paremmin. Ja me ollaan myös vaikutusvaltaisempia sitten koko maapalloon nähden EU:na ja Suomi siellä mukana vaikuttavana, joskin pienenä, mutta vaikuttavana tekijänä, ja meitä kuunnellaan siellä, niin se antaa kyllä mahdollisuuksia myös, mutta toki sinne on niitä maksuja ja me ollaan nettomaksajia, se on selvä juttu, mutta ilman tätä, tai jos sanotaan niin, että jos EU kaatuisi, niin sen tilalle rakennettaisiin joku vastaava, eli tämä
yhteiskunta, tämä maapallo pyörii niin, että pitää olla jossain isommassa kokoonpanossa mukana, jos haluaa pärjätä. Tästä tuli mieleen, että mutta eikö me EU:n myötä ole menetetty tämmöinen asia kuin Venäjä kauppakäytännössä kokonaan? Ei ole menetetty. Nyt on nämä sanktiot päällä, ne hankaloittaa sitä. Se on kieltämättä totta. Mutta siitä huolimatta, jos ajatellaan EU:ta ja Venäjää, niin Suomi on siellä se linkki, minkä kautta EU ja Suomi pystyy käymään Venäjän kauppaa. Suomi on edelleen hyvä kauppakumppani naapurivaltionsa kanssa. Sitten kaikilla muilla Pohjoismailla on edelleen omat valuutat ja heidän taloutensa on paljon paremmalla tolalla kuin Suomen. Voiko tästä päätellä jotain? Voi tietysti. Eli talouden säätelystä on oman valuutan kurssivaihteluelementti pois. Eli silloin ei pystytä säätelemään markkinataloutta sen oman valuutan kautta, vaan silloin tarvitsee säädellä jonkun muun asian kautta ja se tuo haasteita tähän taloustilanteeseen. Se on kieltämättä totta. Mutta samalla me ollaan sitten saatu vakaampi valuutta, jonka kanssa pystyy käymään sitten kauppaa isompien kauppakumppanien kanssa helpommin. Toimiko sun mielestä Suomessa demokratia? Kyllä demokratia toimii. Demokratiassa on ongelmansa, mutta demokratia toimii. Siihen kuuluu se, että asioista keskustellaan, ollaan eri mieltä ja lopulta löydetään kompromissien kautta ja neuvottelujen kautta se yhteinen lopputulos. Välillä kaikki nämä kompromissit, mitä yhdessä sovitaan, niin ei ole esimerkiksi perustuslain mukaisia, kuten sote-uudistuksesta ollaan nähty jo 3 kaudella. Sitä on kaikki puolueet vetänyt ja kaikki on suurin piirtein samaa mieltä. Eli neuvottelutulokset on suurin piirtein ollut aina samoja mieltä ja puolueet samaa mieltä, mutta meillä on perustuslaki ja sitä pitää kunnioittaa. Ja 4 vuotta näyttää oleva lyhyt aika viedä noin iso uudistus läpi. Kansan isot massat kuitenkin on ollut sote-uudistusta vastaan, ainakin siinä mallissa, kun sitä on kehitetty. Aktiivimalli on vastustettu, sitten tehty kansalaisaloitekin, joka vedettiin vessasta heti. Maahanmuuttopolitiikasta kansalaiset on ollut aivan eri mieltä. Näitä on kuitenkin ajettu kuin käärmettä pyssyyn, niin onko tämä nyt sitten demokratia? Että jos kansanedustajat ei kuuntele, mitä kansa haluaa tehdä? Kansa äänestää vaaleissa edustajansa, eli kansanedustajat, ja kansanedustajan pitää olla mun mielestäni kansanedustaja. Kansaa pitää kuunnella, mutta demokratiaan kuuluu se, että ne, ketä on valittu ajamaan kansan etuja, Suomen etuja, niin ne sitten tekee ne parhaat mahdolliset päätelmät, lopputulokset, mitä on haettavissa. Sanoit alussa ton EU:n ja valuutan, niin nämä aktiivimallit ja nämähän on nyt sit seurausta siitä, että meillä ei ole sitä omaa valuuttaa. Meidän tarvitsee tehdä nämä talouden tasapainottamisasiat muulla tavoin kuin aikaisemmin. Ja se on sitten kipeätä välillä. Se ei ole ollut mukavaa tehdä, ei ole ollut mukavaa päättää, mutta kun nämä yhdessä sopijajärjestöjen kanssa on tullut nämä kikysopimukset ynnä muut, niin se on sitten sitä laajaa edustusta. Siellä on liitot kuitenkin ollut samalla linjalla kuin hallitus sitten lopulta, niin se on aika laaja demokraattinen päätös. Maahanmuuttoasiat sitten taas, tällä viittaa varmaan turvapaikanhakijoihin, niin nämähän on YK-alaisista jutuista hyvinkin pitkälle kiinni. Ei me voida ajatellakaan mun mielestäni, että me lähdetään YK:sta pois tai soditaan YK:ta vastaan. Se on kuitenkin maailmanlaajuinen organisaatio, mikä pitää perustua myös siihen luottamukseen, että niitä sopimuksia pidetään, mitä on yhdessä sovittu. Taloustilanne on joka tapauksessa semmoinen, että siitä pitää tulevaisuudessakin, siitä on huolehdittava, koska jos me ei nyt
huolehdita taloudesta, niin meidän lapsilla ei ole tätä hyvinvointiyhteiskuntaa, mitä meillä tällä hetkellä on. No, sitten nämä demokratiasta keskustelu jatkuu, eli nämä kansalaisehdotukset, tai mitä ne onkaan nimeltään, nämä kansalaisaloitteet, niin kun ne on yhtä poikkeusta lukuun ottamatta torpattu jo ennen kuin ne pääsee edes eduskuntaan käsittelyyn. Niin joka tapauksessa ne on torpattu ennen kuin ainakaan ei mennyt läpi. Toikaan pidä paikkaansa. No mikä muu on mennyt paitsi homostelulaki? Eli siis nyt tarvitsee ymmärtää, miten lakeja tehdään. Ne tarvitsee aina tehdä perusteellisen valmistelun kautta ja niin, että ne ei tehdä huonoa lainsäädäntöä, koska joku kirjain tai sanamuoto tai sanajärjestys muuttaa lakitekstin, lakipykälän sisältöä. Tämän johdosta aika monta kertaa ne on jouduttu teknisistä syistä hylkäämään. Mutta kuitenkin on asioita mennyt läpi, vaikka ne on teknisesti hylätty. Esimerkkinä kesäajasta luopuminen. Se on meidän valiokunnasta mennyt läpi muodollisen hylkäyksen kautta, mutta nyt päätös oli se, että Suomi edistää tästä kellojen siirtelystä luopumista, ja nyt se on Euroopan unionin päätös. Eli se on ainakin mun mielestäni läpimennyt kansalaisaloite. Alkoiko se muka Suomesta? Eikö se tullut ulkomailta tämä aloite? Tämä on Suomesta. Tämä on viime kaudella jo juteltu liikenneviestintävaliokunnan pöydän ympärillä. Ja sitten siihen tuli tämä kansalaisaloite, jonka pohjalta sitä käsiteltiin. Ja kun sitä käsiteltiin siellä, niin teknisistä syistä se jouduttiin hylkäämään. Mutta se meni ponsien kautta, sen päätöksen kautta niin, että Suomen linja muodostettiin sen kansalaisaloitteen mukaiseksi. Okei. Selvä. Suomi on siinä se, ketä on vienyt sitä. Eli kansalaisaloite on käytännössä mennyt läpi. Selvä. Tämä oli mielenkiintoinen tieto. Sanotaan vielä sen verran, että kun käytit termiä, että ne on hylätty jo ennen kuin niitä on käsitelty. Ne on käsitelty. Sitten eduskunnassa on työjärjestys, mikä määrittelee, missä järjestyksessä kiiretilanteessa pystytään ottaa asioita käsittelyyn. Ja ikävä kyllä kansalaisaloite sen työjärjestyksen mukaisesti on kohtalaisen perällä siinä kiireysjärjestyksessä. Sen takia moni on jäänyt sinne valiokuntakäsittelyyn, ei ole kerennyt tulla sieltä ulos. Mutta niitä ei ole hylätty yhtäkään, mun käsittääkseni yhtäkään, ennen kuin ne on käsitelty kunnolla. Kyllä ihan demokratia toimii. Entäs jos olisi sitovat kansanäänestykset tyyliin Sveitsi? Joo, siinä on mielenkiintoinen näkökanta ja siinäkin tarvitsee sitten pohtia. Just mä viittasin siihen, että yksittäiset sanat tai sanajärjestykset voi muuttaa koko lain sisältöä. Ja silloin, jos niitä ei ole valmisteltu niin, että siellä on lakimiesarmeija ollut takana, hyvin harvoin on, niin silloin on suuri riski, että ne tarkoittaa oikeasti jotain muuta kuin sen on tarkoitettu tarkoittavan. Ja jos se on sitova ja se menee läpi, niin sitten meille voi tulla täysin päinvastainen laki kuin mitä on alun perin tarkoitettu. Joten siinä on iso riski, eikä ihan heti lähtisi siihen, vaan mä nostaisin enemmänkin sitä kansalaisaloitteen niin kuin kiireys- ja käsittelyjärjestystä siellä sisäisessä järjestyksessä niin kuin ylöspäin, ja sitä kautta niille saadaan enemmän vaikutusvaltaa. Mutta se, että kun mä puhuin niistä sanamuodoista,
ja ne muuttaa totaalisesti lain merkitystä, niin mä annan esimerkin. Eli kansainvälisissä liikennesäädöksissä lukee niin, että ajoneuvossa tulee olla kuljettaja. Suomessa on joskus käännösvirheen johdosta, se on kirjoitettu Suomen lakiin niin, että ajoneuvolla tulee olla kuljettaja. Alkuperäisessä muodossaan se tarkoittaa sitä, että se kuljettaja pitää olla ajoneuvon sisällä. Tässä Suomen käännösvirheessä mahdollistetaan se, että se kuljettaja on vaikka jossain toimistossa, ja näin ollen Suomen lainsäädännön mukaan Suomessa voidaan ajaa robottiautolla, tai robottiauto voi ajaa Suomessa Suomen lainsäädännön mukaan. Kirjaimilla, yksittäisillä sanoilla ja niiden sanajärjestyksillä on merkitystä. Ihan hyvä esimerkki. NATO, joka kanssa on ollut asia, mitä vastaa Suomi on jatkuvasti kasvamassa määrin ollut, niin sitten meillä on kuitenkin solmittu tämmöinen kuin isäntämaasopimus. Niin miten se nyt sitten eroaa NATO-jäsenyydestä, vai onko tämä vaan niin salaa uitettu sisään NATO-jäsenyys? Onhan se ihan totaalisesti eri asia. Se on viime kaudella tullut tuomio, ja oli silloin muistaakseni ministerin vastaava ministeri siinä rauhanmerkki rinnassa viemässä tämän sopimuksen läpi, ja en ole ihan sata, mutta mun mielestäni tuomioja oli siinä niin kuin isossa roolissa. Sauli Niinistö ainakin oli läsnä tilaisuudessakin, kun se allekirjoitettiin. Joo, siis edellinen hallitus, siis 11 kauden hallitus on vienyt sen läpi. Ja kyllä tämä meidän toiminta on mennyt koko ajan siihen suuntaan, että me ollaan enemmän ja enemmän tehty yhteistyötä NATO-maiden kanssa, mutta tällä kaudella erityisesti Ruotsin kanssa ja muiden Pohjoismaiden kanssa. Mun mielestäni NATO-jäsenyys ei ole hyvä asia. Se ei nauti suurta kansanluottamusta. Ja toinen asia, näin rauhaturvaajana kuin Libanonissa nähnyt, miten tietyissä kulttuureissa vihataan jenkkejä ja NATOa, niin siinä tulisi mukana myös erilaisia riskejä, mitä tällä hetkellä meillä on. Ja tämä kokonaisuus mun mielestäni on semmoinen, että meidän pitää tehdä tiivistä yhteistyötä, jatkaa yhdessä harjoittelua, mutta niin kuin se isäntämaasopimus sanoo, että me ollaan aina se isäntä, me sanotaan miten homma menee, niin silloin meillä on ihan oikea suunta, mutta ei liitytä NATOon ainakaan vielä. Päinvastoin isäntämaasopimus määrittää, että isäntä sanoo ja me tehdään ja vikistää. Siis oletko sä lukenut sitä? Siis me ollaan isäntä. Ei pidä paikkaansa. Lue se. Joo, kannattaa lukea. Me ollaan isäntä. Sä oot sininen, sä olit äänestämässä ja puolustamassa ja rakentamassa aktiivimalli. Onko se onnistunut ja onko se oikeudenmukainen? Se ei ole täydellisesti onnistunut, ja siihen olisi tarvittu ehdottomasti se kakkososa, mikä nyt jäi sinne sosiaali- ja terveysvaliokuntaan, hautautui sinne soten alle. Siinä olisi nimenomaan tuotu niitä mahdollisuuksia ja etuja, mitä se työnhakija olisi tarvinnut. Se olisi ollut työnhakijalle ehdottoman hyvä asia, mutta jostain syystä tällä nimellä aktiivimalli, niin sillä on huono kaiku ja tuntuu siltä, että pelkän nimen takia, eikä se edes ollut semmoinen pelkän nimen takia, se hautaudutettiin sinne. Siinä olisi tullut semmoisia tärkeitä täydentäviä elementtejä tähän aktiivimalliin. Koska nyt se tuntuu semmoiselta tuolileikiltä, että kun meillä on 500 000 työtöntä ja 30 000 vapaa työpaikkaa, niin tuolileikin häviää ja saa vielä rangaistuksen niskansa ja joutuu taloudellisesti kärsimään siitä, että hävisivät tuolileikin. No tietysti se voi tuntua siltä, ketä ei ole sitä työpaikkaa saanut, niin saanut ne negatiiviselta, mutta niitä aktiivisuuden osoituksia on muitakin kuin se työpaikan saaminen. Eli tällähän haetaan nimenomaan sitä, että ollaan aktiivisia ja pyritään löytämään se työpaikka.
siinä on, kuten sanoin, niin negatiivisiakin puolia. Mutta tämä kakkosvaihe olisi täydentänyt ja tehnyt sitä paremmaksi, mutta jostain syystä se sitten sinne jäi. Sitten mennään takaisin näihin maahanmuuttotilanteisiin. Kun Pauli Vahtera on laskenut, että nykymäärillä vuodessa tämä maahanmuuttosysteemi maksaa meille 3,2 miljardia. Pitääkö Suomi ottaa vastaan kaikki, jotka tänne niin kuin tulee, kuten tähän asti on tehty? Ei niin ole tehty. Onhan. Ei ole. On, siis niin kuin sisään saa lapioida ihan kuka tahansa ja sitten se kestää se vuode kaksi ennen kuin se niin kuin todetaan, että ei mitään asiaa ja sitten ehkä lähtee ulos, jos lähtee. Nyt et ole perehtynyt maahanmuuttoasioihin näköjään lainkaan. Eli maahanmuuttaja, siis maahanmuutto on hyvin monitahoinen asia. Joka... Nyt puhutaan varmaan tästä niinku turvisvyörystä. Turvapaikanhakija, joo. No niin, nyt on ihan eri asia. Turvapaikanhakija, eli jos me ollaan siellä YK:ssa, niin kuin mun mielestäni niin meidän pitää olla YK:ssa tulevaisuudessakin, niin siellä on säädöksiä, joka on tosin tehty vanhalla niin kuin toiseen tarkoitukseen, mitä se käytännössä nyt toteutui, mutta sen mukaan, jos joku tulee hakemaan mistä tahansa valtiosta turvapaikkaa, niin se on tarkistettava, onko hän oikeutettu siihen turvapaikkaan. Ja se käsittely totta kai sitten kestää silloin, varsinkin kun tulee tämmöinen turvapaikanhakijoiden aalto, niin silloin se kestää yllättävän pitkään. Ja tarvitsee myös muistaa, että tämä turvapaikanhakijoiden aalto, se tuli silloin, kun vanhat lait oli voimassa. Nyt lakeja on muutettu ja kiristetty ja sen takia nyt ei enää tule semmoista aaltoa. Toki seuraavaankin mahdolliseen aaltoon esimerkiksi ilmastonmuutoksen takia pitää varautua. Ja sen takia tämä käsittelykeskus mun mielestäni pitäisi järjestää niin kuin EU-rajojen ulkopuolelle, koska meillä on muun muassa sitten nämä Schengen-kuviot ja nämä, eli saadaan se kontrolli pysymään siellä EU-rajojen ulkopuolella. Ja tämä on ollut meidän ajama asia, ja me ollaan Suomen hallituksessa saatu linjattua tämän suuntaisia ajatuksia, ja niitä on viety nyt EU:hun, ja EU on käsittelemässä tämän suuntaisia, ja nyt neuvotellaan, että saadaanko tämmöinen järjestelmä pystyyn vai ei. Jep. Vaan kun rajatarkastuksia ei ole vieläkään tuolla meidän länsirajalla, että sieltähän saa niin kuinka paljon vaata tulla jengiä. Siis siellä on rajatarkastukset. Siellä on rajalla, jossain Ruotsin laivalla käyt, niin siellä on Tornio. Sielläkin on rajavartiosto. Eli se on niin kuin ihan selvä juttu, että meidän rajalla on rajavartiostoa, meillä on rajavalvontaa. Nyt moni sekoittaa sen kuvion, tai ei ymmärrä, mitä tämä tarkoittaa. Vaikka siellä olisi metrin välein rajavartija, niin se ei muuta tilannetta yhtään mihinkään, koska se turvapaikanhakija, kun se tulee sille rajavartijalle sanomaan, että mä haen turvapaikkaa teidän maasta, niin se on otettava sisään ja selvitettävä, onko hän oikeutettu siihen haettuun turvapaikkaa vai ei. Mutta kun se tulee EU:n sisäisestä turvalliseksi luokitellusta maasta? Jos hän ei ole sinne hakenut turvapaikkaa, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Hän on voinut tulla turistina siihen asti. Meillä on Schengen-rajat vaan alueen ulkorajoilla. Ja silloin se mahdollistaa sen, että ihminen ikään kuin turistina liikkuu alueen sisällä. Ja sitten jonkin maan rajalla, minkä se on valinnut niin hakee sieltä turvapaikkaa. Tässä tapauksessa Suomi, niin se pitää Suomessa käsitellä. Kuinka monta kymmentä tai sataa kuolemauhria tarvitaan ennen kuin tähän ihan oikeasti puututaan, tähän niin kuin suoraan sanottuun islamistiseen toimintaan? Siis tarkoitatko nyt Syyriaa vai mitä sä tarkoitat? Tarkoitan näihin turvapaikanhakijoiden niin kuin surmaamia suomalaisia. Siis asioihin on puututtu. Se on ihan selvä juttu. Kyllä koko aika, niin kuin mä sanoin, niin hallitus on tiukentanut koko aika näitä maahanmuuttoon liittyviä lakeja. Ja hyvä niin, ei rikollisia ei pidä hyysätä missään vaiheessa. Okei, kiitoksia.
maltillisemminkin arvioiden EU-jäsenyyden hinta on reilusti yli 100 miljardia tähän mennessä. Mitä me ollaan rahoille saatu vastineeksi? No varmaan kaikkein suurin on maatalouden kautta. Eli se sektori tuottaa meille niistä maksetuista rahoista niin 80%. Että ehkä meillä sen ansiosta sitten tämä maatalous on vielä tällä tolalla, että me pystytään huolehtimaan omavaraisuudesta. Se on tuonut ehkä niin kuin työelämälainsäädäntöä meille. Eli voisiko sanoa, että me ei olla täällä itse pystytty niin hyvin edunvalvontaa hoitamaan, vaan EU-määräystäkin kautta on jotain tullut, jos haluaa niitä pieniä helmiä sieltä poimia. Ja ehkä osaltaan niin kuin, hyviä pyrkimyksiä siihen, varsinkin nyt tämän jälkeen, kun ollaan unohdettu, että ollaan menty vain finanssi edellä, mikä on ollut katastrofi niin kuin koko EU-politiikassa, niin nyt on ainakin ruvettu keskustelemaan siitä, että mentäisiin sille alkuperäiselle, eli rakennetaan sosiaalista Eurooppaa. Pohjoismaista kaikilla menee taloudessa paremmin kuin meillä. Ja heillä on kaikilla oma valuutta. Pitäisikö tästä vetää joku johtopäätös? Jos siitä hyvin menemisestä, niin me ollaan niin erilaisia maita, että jos me verrataan omaa talouskehitystämme velattomaan Norjaan, joka omilla öljyvaroilla on pystynyt pärjäämään, tai Ruotsin elinkeinoelämän monipuolinen ja vanhat perinteet, on hyvä niin kuin vertailla pohjoismaista, mutta mä oon samaa mieltä siinä, että olen pitkän aikaa harkinnut, että meillä pitäisi ainakin olla niin sanottu rinnakkaisvaluutta, jotta ihmiset vois ja erityisesti poliitikot ruveta katsomaan niitä kustannuksia, että mikä olisi parempi, mikä olisi huonompi, koska mä en osaa sanoa, että mitkä kustannukset siitä tulisi, jos me nyt yhtäkkiä erottaisi eurosta, että asioita pitää hoitaa harkiten ja tiedon pohjalta. Joo, ei sitä vastausta, ei varmaan kukaan tiedä, mitä se maksaisi nyt. Mutta toimiiko mielestäsi demokratia Suomessa tällä hetkellä hyvin? Poliittinen demokratia toimii, mutta sitten on demokratian, joita pitäisi toimia demokraattisemmin, on vaikkapa yritysdemokratia, jota Suomessa ei ole. Ja kyllä meillä puutteita on demokratiassa, koska me ollaan pystytty vieläkään hoitamaan täällä miesten ja naisten välistä tasa-arvoa. Eli meillä on puutteita, mutta perusteiltaan voisi sanoa, että lainsäädäntö noudattaa demokratiaa, koska se on kansanvallalla hallituspohja muodostettu ja me tehdään enemmistöpäätöksiä, niin demokratia toimii. Mutta sitten oikeusjärjestelmän hitaus ei ole mun mielestäni demokratian tasolla. Tämmöisiä asioita on kuitenkin niin kuin demokraattisesti valitut kansanedustajat ajaneet, kun käärmeensä pystyy, kun sote-uudistus, aktiivimalli, maahanmuuttopolitiikka, jotka eivät ole nauttineet kansan kannatusta, vaan pikemminkin vastustusta. Niin eikö kansanedustuslaitoksen pitäisi edustaa kansan mielipide? No, tämä nyt oli varmaan ehkä tämän kysymyssarjan helpoin kysymys, eli että olen jokaista noita vastaan äänestänyt, että jos nyt listan oikein muistan, mutta kyllähän nämä on niin epädemokraattisia, joku sana aktiivimalli, niin ei todellakaan tarkoita aktiivisuutta, vaan se on työttömyysturvan leikkuri ja kohtelee, voisiko sanoa perustuslain nojalla, niin väärin ihmisiä, niitäkin, jotka eivät pysty olevaan aktiivisia, ehkä terveydellistä syistä, niin heiltä leikataan työttömyysturvaa. Mun mielestä se on niin kuin demokratian kanssa mitään yhtäläisyyttä. All right, vastasit siinä samalla seuraavaankin kysymykseen. Mutta mitä olisi, jos olisi suoria kansanäänestyksiä tyyliin Sveitsi? Meillähän on nyt nämä niin kansalaisaloitteet, mutta ne ei tunnu tuottavan niin kuin yhtään mitään.
Mä pidän tätä kansan äänestystä erittäin pohdittavana, mutta käyttäisin sitä todella harkiten. En toisi sitä niin kuin arkipolitiikkaan, kun olen huomannut nyt 8 vuoden aikana eduskunnassa, että joissakin asioissa oma näkemykseni on muuttunut, kun olen kuullut asiantuntijoita. Esimerkiksi tämä kellojen siirtely, kun olin kovasti niin kuin sitä mieltä, että pitää pysyä, sitten, että lakataan siirtely, kun se kansalaislakialoite tuli. Mutta se, että mä olin niin kesäaikamies. Mutta ne asiantuntijat, joita me kuultiin valiokunnassa, oli niin yksimielisiä siitä, että se on ihmiselle parempi, että me olemme sitten pysyvästi tässä talviajassa, niin joo. Mutta kyllä kansalaislaki, aloitejärjestelmä on hyvä, mutta sillä on ruvettu tekemään politiikkaa. Eli tehdään vasta lainsäädäntöaloitteita, esimerkiksi tasa-arvoinen avioliittolaki, niin sitten sille tehtiinkin jo sitten heti peräänsä, niin mikä se nyt oli avioliitto? No, nyt meni hukkaan, mutta aito avioliitto taisi olla semmoinen. Ja sitä vaan pitää uudistaa, koska on ikävää, että nyt hallituksen esityksestä tätä nimien keruu ja jättöaikaa pidennettiin, mikä on hyvä. Mutta se on vieläkin väärin. Eli nyt ne jätetyt kansalaislakialoitteet, joita ei ole keritty käsittelemään eduskunnassa, niin ne haihtuu ilmaan. Itse olen tehnyt lakialoitteen siitä, että kansalaislaki ei muutu, vaikka eduskunta muuttuu. Että ne kansalaiset, jotka ovat siihen nimensä kirjoittaneet, niin ei ne eduskuntavaalien takia muuta enää näkemystään jostakin tietystä asiasta. Ja että sitten niitä ei pitäisi olla niin pykälämuotoisia, että jos siellä on virhe, niin sen eteneminen ei toteudu. Että jotakin perusteita pitää vielä niin kuin muuttaa niin, että se aidosti tuodaan se asia esille, mihinkä halutaan muutos. Eduskunta käsittelee, se lähettää valiokuntaa, valiokunta tekee mietinnössään päätöksen, laitetaanko se hallitukselle eteenpäin vai miten sille tehdään. Asia. Isäntämaasopimus, tuo paljon puhuttu, paljon moitittu, siinäpä se sitten taisi ollakin. Eikö se ole perustuslain vastainen tapa, jolla se on jo solmittu ja niin kuin koko se juttu? Sehän on melkein kuin me oltaisiin Natoissa jo jäseniä. Niin täytyy sanoa, että siinä ohitettiin kyllä presidentti ja eduskunta ihan kylmäviileesti. Eli se tehtiin kenraalien toimesta ja se ei ole demokratiaa. Mä en ole perustuslakiasiantuntija siinä mielessä, mutta mun mielestä se ei mennyt lainsäätämisjärjestyksestä, mikä liittyy nimenomaan NATOon ja NATO-kysymyksiin. Presidentti Niinistö oli läsnä, kun se allekirjoitettiin. Joo, mutta se valmistelu ja kaikki muu tehtiin niin, että meillä ei ollut siitä mitään tietoa. Eli se ei ollut, tarkoitin ulkoasiain, UTPAn käsittelyssä sitä ei ollut, joka olisi ollut se asiantuntija, eli eduskunnan taholta. Joo, aivan, aivan. Aktiivimalli mentiin jo. Pauli Vahtera tutki maahanmuuton kuluja ja päätyi lukuun 3,2 miljardia per vuosi. Pitääkö Suomi edelleenkin ottaa vastaan käytännössä kaikki turvapaikkaa hakevat ja pitää länsiraja auki ja niin poispäin? Niin mun mielestä nyt mun on pakko tähän niin kuin sanoa, että monessa haastattelussa, monessa torikeskustelussa puhutaan kolmesta eri kategoriasta sanalla maahanmuutto. Ja se on mun mielestä virheellistä. Ei pidä niin kuin sekoittaa puuroja ja vellejä. Meillä on kiintiöpakolaisia, joihin Suomi on sitoutunut ottaa niitä vastaan. Sitten meillä on maahanmuuttajia, joidenkin mä ainakin toivon olevan sitten työperäistä maahanmuuttoa niin, että meillä on heihin tarvetta. Silti haluan ehdottomasti pitää tarveharkinnan
niin, että meille ei tulla niihin ammatteihin ja tuoda tätä ulkolaista alipalkattua työvoimaa, missä meillä on itselläkin työvoimaa. Eli ne alat, mitkä edellyttää, että meillä ei ole itsellä siihen kohdentaa niin kuin, ammattikuntaa, niin pitää yritykselle antaa se mahdollisuus. Mutta ne on sitten niin kuin maahanmuuttajia, mutta ilmeisesti täytyy aina sanoa, että työperäisiä maahanmuuttoja. Mä en sinällään voi olla vastaan kansainvälisiä sopimuksia, mutta tämä meidän järjestelmä on kankea ja meidän pitää yhdessä Euroopassa tehdä jotakin, että me vältytään niin kuin siltä, mitä tapahtui vuonna 2015. Se oli hallitsematon tilanne. Toivottavasti nyt on opittu. Ja jos olen oikein ymmärtänyt, niin näiden turvapaikanhakijoiden määrä on selkeästi laskenut. Ja en muista enää prosentteja, mitä se on siitä, mitä oli. Mutta järjestelmää pitää kehittää niin, että meillä tämä maa ei olisi sellaisen maahanmuuton kohteena, että tänne tullaan vain sosiaaliturvan takia. Sä olit eduskunnassa? Mä olin 2007-2011. Jotain tämmöistä mä muistelinkin. Mutta meitä kiinnostaa nyt tämmöiset asiat, kun maltillisimpien arvioiden mukaan tähän mennessä EU-jäsenyys on maksanut yli 100 miljardia. Mitä me ollaan rahoille saatu vastineeksi? Me ollaan saatu paremmat mahdollisuudet tehdä kauppaa ja opiskelija saa liikkua EU-maiden välillä vapaasti. Yritykset saavat ostaa toisia yrityksiä ja työllistää sitten paremmin. Me ollaan saatu vakaampi valuutta. Se on kaikki tuottanut Suomeen parempaa talouden kasvua ja hyvinvointia. Mutta kun kaikilla mittareilla katsottuna meidän naapurimailla, muilla Pohjoismailla menee kovempaa taloudessa kuin meillä ja heillä on omat valuutat. Pitäisikö tästä päätellä jotain? Siitä pitää päätellä se, että se ei johdu omasta valuutasta, vaan esimerkiksi norjalaisilla on pari tuhatta miljardia öljyrahoja, niin se on ihan erilainen tilanne kuin Suomella. Ruotsi on jo paljon pidempään ollut elintasossa bruttokansantuotteessa korkeimmalla, myös silloin kun meillä oli oma valuutta vuosikymmenet, puoli vuosisataa, niin kyllä Ruotsi ja Norja aina pärjäs paremmin. Vaan miten teki Islanti? Minkä suhteen? Siellä tehtiin isoja konkursseja. Kyllä. Siellä tehtiin täysin remonttia, niillä on oma valuutta ja niillä meni tosi lujaa. Siellä meni todella huonosti, kun avattiin ja lähdettiin pelaamaan sitä bisnespeliä, mitä he tekivät. Joo. Toimiko suomalainen demokratia? Ei toimi. Miksei? Lähinnä pääsyy on populismi, eli monimutkaisia tosiasioita pyritään yksinkertaistamaan helppoihin vastauksiin ja sitten hämäämään äänestäjiä. Joo. Mutta sitten kun on tässä viime hallituksen aikana ollut tämmöisiä hankkeita kuin sote-uudistus ja aktiivimalli ja sitten maahanmuuttopolitiikka ja kaikissa näissä niin kuin kansa on ollut silleen niin kuin ihan eri mieltä kuin mitä on niin kuin kansanedustuslaitos tehnyt, niin siitä voisi mun mielestä kansa olla sitä mieltä, että nyt ei niin kuin kansanedustajat edusta kansaa. Joo, sen takia pyri eduskuntaan, eli eduskunta pitää vaihtaa. On tämän eduskunnan enemmistön kanssa täysin eri mieltä sote-uudistuksesta. Minun mielestä ei olisi pitänyt avata rahastushanoja. Ei olisi pitänyt antaa tämmöistä mahdollisuutta, kun Esperi Caren toimitusjohtaja on nyt tämän vuoden tammikuuhun kerännyt yli 12 miljoonaa euroa. Samaan aikaan hoitajilta otetaan lomarahaa pois pakkolailla. No on ollut justiin tätä, eli ihmisten äänestämiä populistiehdokkaita sinne. En ole ollut samaa mieltä maahanmuutosta, pitäisi olla tiukempaa. En ole ollut samaa mieltä monesta asiasta, mitä esimerkiksi aktiivimalli on sitä mieltä, että jos eduskuntaan pääsen, se lakkautetaan heti. Sitten nämä kansalaisaloitteet, jotka tuntuu, että ne ei johda mihinkään, niin miten se olisi suora demokratia, Sveitsin malliin? En oikein kannata sitä, että ne, jotka kykenee torille tulee, niin siellä tori huutamisella
sitten ratkaistaan nämä, vaan tarvitaan asiantuntemusta ja monessa asiassa tarvitaan kansanedustajia, joilla olisi niin kuin yhteiskunta-alan koulutusta ja kokemusta, osaamista. Ja tällä hetkellä niin kuin näyttää siltä, että mitä tahansa sukankuluttajia valitaan ties mihin. Isäntämaasopimus. NATOa on vastustettu kasvavassa määrin, mutta miten tämä isäntämaasopimus eroaako se mitenkään NATO-jäsenyydestä? Mun mielestä niillä ei suoranaisesti ole semmoista yhteyttä. NATO-jäsenyys on NATO-jäsenyys ja isäntämaasopimus on isäntämaasopimus. Mutta oliko tämä niinku ihan lainmukainen niinku tapa, millä tämä isäntämaasopimus tehtiin? Kyllä, se on tehty perustuslain mukaisella menettelyllä. Okei. Aktiivimalli, no siitä sä taisit jo mainitakin. Joo. Ja Pauli Vahteran mukaan maahanmuuton kulut on nykymäärillä vuositasolla 3,2 miljardia. Pitääkö Suomen toimia jatkossa eri lailla vai samalla lailla? Maahanmuuttajan hintahan vaihtelee aika paljon. Jos me saamme ammattitaitoista suomen kieltä nopeasti opiskelevaa porukkaa, niin se pelastaa jopa meidän tämän huoltosuhteen. Jos se huoltosuhde pysyy tämmöisenä kuin se nyt on, että työelämässä on näin vähän porukkaa verrattuna koko väestömäärään, niin se tarkoittaa sitä, että eläkkeestä pitäisi lähteä leikkaamaan, eläkeläisten hoivasta pitäisi lähteä leikkaamaan, peruspalvelusta pitäisi lähteä leikkaamaan. Jos me saamme maahanmuuttajia, jotka elävät kunnollisesti Suomessa suomalaisilla säännöillä, tekevät töitä suomalaisilla työehdoilla, niin se tuo meille talouden kasvua, se tuo rahoitusta palveluihin. Kuinka monta kuolonuhria on se raja, että rajatarkastukset palautetaan normaaleiksi? En tiedä, onko rajalla kuollut. Ei rajalla, mutta niin kuin siis tämä, sanotaanko, että hallitsematon maahanmuutto on tuonut tänne niin paljon sellaista aineesta, että harva se viikko saamme lukee todella surullisia uutisia. Nyt en ole päivittänyt tietoa tilastoissa, mutta sinä ilmeisesti tiedät, että kuinka paljon nämä turvapaikanhakijat esimerkiksi viime vuonna, kuinka paljon he surmasivat Suomessa? En tiedä tarkkaan lukuun, mutta monta. Kuinka paljon? Suurin piirtein? 1, 2? Kymmenkunta. Kymmenkunta. Niin. No, jokainen on liikaa ja väärin. Kun suomalaiset raiskaavat ja perussuomalaiset esimerkiksi kansanedustajan lähemmiä naisia, niin heidät pitäisi laittaa maasta ulos. Henkka. Joo. Selvä. Hei, minä kiitän. Mä pistän sulle linkkiä tulemaan tästä ja leikkaamattomana ulos tosiaan. Se on reilu peli. Siitä tosiaan kaikille tulee samat kysymykset. Ai niin, semmoinen kysymys vielä tästä, että kun Kristiina Salonen ja Krista Kiuru molemmat kieltäytyivät tästä, sanoivat, että eivät uskalla, eivät luota riippumattomaan mediaan, mutta sinäpä luotat ja uskallat näköjään. Mun mielestä oli pelkästään mukavaa ja oli hyviä asiallisia kysymyksiä sinulle. Kiitos. Kiitos.